Nyt näkyy oikein hyvin. Joo, eli ihan lyhyesti muutama sana minusta esittäjänä. Eli, eli olen toiminut pitkään yliopettajana ja, ja tutkijana Satakunnan ammattikorkeakoulussa. Ja ihan niin kauan, kuin tätä avointatiedettä ja avointa oppimista on nyt kehitetty tuolla avoimen tieteen TSVn toimesta, niin olen toiminut myöskin tässä tässä työssä ja erityisesti nyt avoimessa oppimisessa toki monessa muussakin ollut mukana avoimen tieteen puolella ja puheenjohtajiston jäsenenä ja sillä tavalla tämä taustani mua on niin kuin helpottanut tässä työssä koska mulla on se opettajatausta ja, ja sitten myöskin tämmöinen näkemys tähän oppimiseen ja oppimisen saavutettavuuteen ja esteettömyyteen. Ja tietysti että sekin vielä tätä saavutettavuus- ja esteettömyysosaamista, hivenen mulla on lisännyt, että mulla on taustana kuntoutusala, joka sitten osaltaan on ehkä, ehkä eri lailla mahdollistunut asioiden esittelyä ja käsittelyä. Toivottavasti se näkyy ja kuuluu myöskin näissä muutamissa esimerkkeissä, mitä mä täällä tuun käyttämään. Ja jos lähdetään ihan tästä johdannosta, mä mielelläni nyt nostan esille tämän, että meillä on suositus, johon tämä liittyy. Tämä suositus, joka liittyy tähän linjaukseen. Eli meillä on hyväksytty linjaus oppimisen ja oppimateriaalin avoimuudesta. Ja se täsmentää niin kuin osaltaan, miten tämä avoimuus voidaan huomioida ja miten se soveltuu monenlaisille oppijoille. Ja nyt mä voisin tästä niin kuin nostaa esille sellaisen asian, joka varmaan tässä matkan voi tulla sitten lopussa kysymyksinä. Niin Jo vuonna 2024 täällä toimenpiteissä tässä linjauksessa edellytetään, että korkeakoulut tuottavat omat linjauksensa, joiden pitäisi tukea näitä avoimia oppimisen- ja opetuskäytäntöjä. Eli tämä vastuuttaa organisaatiota, tämä linjauksen toimenpidelistaus, että se organisaatio tuottaa omia ohjeitaan ja linjauksiaan. Nyt tässä vaiheessa vielä sen organisaation ei vuonna 2024. Välttämättä tulee mahdollistaa näitä avoimia oppimisympäristöjä ja avointa opetusta, mutta se on siellä tavoitesuunnitelmassa vuodelle 2025. Eli, eli tietyllä tavalla me ollaan nyt ihan hyvässä ajassa, jos mä ajatellaan sitä, että, että kuulijoissa on myöskin paljon opettajia, tutkijoita, mahdollisesti organisaation edustajia, niin mitä sitten ensi vuonna? organisaation ja tutkimusorganisaatioon tulisi sitten tehdä, jotta vastaa näihin linjauksen toimenpideehdotuksiin. Ja näihin linjauksiinhan ovat sitoutuneet tutkimuslaitokset ja korkeakoulut, ja tämä koskettaa nyt tietysti oppimisen puolella erityisesti korkeakouluja. Sen lisäksi on hyvä muistaa, että meillä on jo tehty aikaisempi suositus avointen oppimateriaalin saavutettavuudesta. Ja se on silloin materiaalien, oppimateriaalien saavutettavuutta koskeva suositus. Ja tämä oli yksi niistä suosituksista, joista olin vetovastuussa, ja joka sitten osaltaan johti siihen, että lähdettiin tekemään tätä oppimisen ja oppimisympäristöjen suositusta. itse tarvin nostaa vähän ylöspäin jotakin täällä. Joo. Eli Ilmari tuossa jo vilauttikin, mitä se avoin oppiminen on. Ja nyt jos lähdetään katsomaan näitä kansainvälisiä suosituksia, niin siellä sitten, sieltä löytyy käsitteellä Open Education määrittelyä. Ja me ollaan niin kuin su Suomen kieli on rikas kieli ja me määritellään monta kertaa asioita ehkä monimutkaisemmin kuin englannin kielessä määritellään. Et siinä mielessä nämä määrittelyt ei aina ole ihan yksi yhteen. Mutta tämä avoin oppiminen siis tarkoittaa sitä oppimaan pääsyn ja osallistumisen laajentamista yleisölle, kaikille mahdolliselle kaikille mahdollisille henkilöille, jotka haluaa oppia erilaisille kohderyhmälle. Ja sitä kautta, että me pyritään nyt madaltamaan niitä esteitä ja lisäämällä sitä saavutettavuutta tai esteettömyyttä ja myöskin tarjontaa ja oppiakeskeisyyttä. Et nythän mä en, en tarkoita sitä, etteikö meillä olisi saavutettavaa esteetöntä tarjontaa jo olemassa olevassa korkeakoulutuksessa, mutta nyt oli tarkoitus tällä avata sitä pääsyä siihen oppimiseen, oppimisalustoille muille kuin meidän omille korkeakoulun opiskelijoille ja opettajille. Eli tätä kautta se avoin oppiminen omalla tavallaan tulee monipuolistamaan opetusta, oppimista, tiedon luomista, yhteiskehittämistä ja jakamisen mahdollisuuksia. Ja toivottavasti yhdistää tällaista muodollisen ja vapaamuotoisen oppimisen reittejä. Ja se, että tämä reitti avoimen oppimiseen on niin avointa opetusta, joka on laajasti saatavilla, ja jota, johon kuka tahansa voi maksutta osallistua. Tämä rajaa sitä, sitä olemassa olevaa avoimen korkeakoulun, avoimen ammattikorkeakoulun opetustaarjonnan pois tästä, koska nämä kaikki ovat maksullisia. Ja usein miten perustuu siihen, että se jo sitoudut siihen maksuun, kun se ilmoittaudut sinne opintoihin. Nyt Ilmari tuossa jo toi esille sen, että, että näistähän avoimista, opet, avoimen oppimisen muodoista voi sitten suoritusmerkinnän saada, kun useimmiten sitten maksaa siitä jotain. Jotta se korkeakoulu tai tarjoava organisaatio sen suoritusmerkinnän tai mahdollisesti osaamismerkin myöntää. Eli palataan noihin osaamismerkkeihin ehkä vielä sitten jatkossa keskustelussa enemmän. Eli avoin oppiminen ja kaikille avoin opetus siis tapahtuu avoimissa oppimisympäristöissä. Ää, muistan jonkun kommentoineen jo, jo silloin, kun tätä niin kuin keskustelua käytiin siitä avoimista oppimisympäristöistä, että, että korkeakouluopetushan on avointa. Aivan. Näinhän sen, siis, näinhän sen voi olettaa olevan, että kaikki kuka tahansa voi kävellä sinne osallistumaan siihen opetukseen. Mutta nyt kuulijoille voi kysymyksen esittää, että kuinka moni on näitä avoimesti sisällekävijöitä kohdanneet siellä korkeakouluissa. Sehän on todella harvinaista. En muista oman opettajaurani aikana, joka siis on 40 vuotta kestänyt jo, niin koskaan tätä asiaa kohdanneen. Se avoin oppimisympäristö voi siis olla niin fyysinen kuin digitaalinen ympäristö, jossa sit sitä avointa oppimista sen oppijan näkökulmasta voi tapahtua. Eli nyt me ei avointa oppimisympäristöä rajata vaan digitaaliseksi. Toki se yhä enemmän erilaisten tarjontojen myötä on digitaalistunut, mutta se ei tarkoita, etteikö me voita sitä fyysistä ympäristöä myöskin käyttää avoimena oppimisympäristönä. Nyt sitten mä ihan varmasti lainaan tässä listassa esimerkkeistä niin näitä, jotka on osallistunut näihin työpajoihin. Me ollaan pidetty ää, varmaankin kaksi tai kolme työpajaa avoimesta oppimisesta, jossa ollaan keskusteltu eri toimijoiden kanssa, mitä he näkevät oppimisympäristöinä, avoimina oppimisympäristöinä. Ja sieltä sitten on noussut esille erilaisia, mahdollis erilaisia avoimia oppimisympäristöjä, joita me tunnistetaan avoimiksi ympäristöiksi. Kirjastot muodostaa yhden. No nyt voin sanoa, että eihän korkeakoulujen kirjastot kaikessa, kaikessa kirjastopalvelussa ole avoimia kaikille vaan meidän kirjastomme ovat rajallisia siinä mielessä korkeakoulujen kirjastot, että sun tarvii olla korkeakoulun opiskelija tai opettaja tai henkilökuntaa, että sä pääset kaikkiin niin digisaaliseen aineistoihin. Mutta sitten meillä on yleiset kirjastot, jotka ovat kaikille avoimia, jotka ei rajoita sitä siihen, että sä olet niinku kirjaston asiakas, mutta siellä kirjastossa sä kirjaston kortin myötä ja kirjastoon menemällä pääset kirjaston tietokantoihin. Mä näkisin seuraavan tulevaisuuden, mä oon tätä sanonut kirjastoihmisille, että, että olisi ihanaa, että meillä olisi yksi kirjastokortti Suomessa, joka mahdollistaisi pääsyn kaikkiin kirjastoihin, korkeakouluissa myös. Museoita nostetaan esille esimerkkinä ja se on ihan totta. Museot toimii erilaiset oppimisympäristöinä. Museoissa on niin paljon niin loistavaa oppimisympäristöä, jossa myöskin haastetaan oppijoita. Tutkimusympäristöt, tutkimusinfrat voivat hyvin toimia tällaisina avoimina alostaina jo nyt. Me tiedetään, että meillä on erilaisia paikkoja Suomessa, jossa sitä tutkimusta voi jo kokeilla ihan oppijana eri korkea eri koulutusasteilta. Tutkimusympäristöt korkeakouluissa. Aika usein tulee esimerkkinä, että onhan, voihan sinne tulla, voihan siellä kokeilla. No, siihen liittyy kyllä tällä hetkellä aika paljon esteitä. Toki siis mainos mielessä Ihan varmasti joitakin laproja avataan, jotta sitten lukiolaiset, peruskoululaiset voivat tulla tutustumaan vaikka siihen robotiikkalapraan tai AI-toimintaan eri korkeakouluissa. Näitä alustoja on nyt jo käytössä, mutta ovatko ne avoimen oppimisen alustoina käytössä vai onko ne enemmän tämmöisenä? vähän niin kuin kurkistuksena siihen korkeakoulutukseen, siihen tietyn alan opiskeluun. Jos ne olisi avoimesti kaikilla käytössä, se olisi varmaan huomattavasti suurempaa se vierailijoiden ja oppijoiden määrä näissä infroissa korkeakouluissakin. Sen lisäksi meillä on jo erilaisia TKI-hankkeita, jossa kokeiluja mahdollistetaan on terveysteknologiaympäristöjä, on erilaisille ryhmille, on kotiteknologian kokeiluja kotipalveluhenkilöstölle, iäkkäille, jotka tarvii mahdollisesti kotiin jota tukevaa teknologiaa. Mutta toimiiko ne oppimisalustoina, oppimisympäristöinä sitä varmaan pitäisi vielä vähän kehittää, jotta sillä olisi ehkä tähän oppimiseen selvä yhteys, eikä vaan, että ne on enemmän tämmöisiä kokeiluja ää, tietyn asian puitteissa. Ja kuinka pitkään ne sitten on jatkuvia, se on sitten toinen asia, sen hankkeen loppumisen jälkeen hirveän usein nämä alustat sitten häviää käytöstä, koska niillä ei ole sitä ylläpitäjää. Hyvä esimerkki tuolla kaupunkien kehittämistä ympäristöistä on esimerkiksi STEM, STEM Turku. Että voitte sen liikata, googlata ja löydätte sieltä sekä Turun kaupungin että korkeakoulujen erilaisia väyliä oppijoille. Ja nyt peruskoulun ala-asteista, lukioon ja mun mielestä ihan sitten jo varhaiskasvatuksen puolelle. Digitaaliset ympäristöt on ihan oma Oma väylänsä, koska niitä nyt sitten voidaan ehkä vähän vähemmillä kustannuksilla ylläpitää, perustaa. Mutta samalla lailla ne aika usein liittyy johonkin tiettyyn oppintojaksoon, kurssiin tai tekoihankkeeseen. Ja kuinka pitkään niitä ylläpidetään ja ne säilyy, niin se on sitten se toinen kysymys. Nyt me ei ole vielä puhuttu tuosta saavutettavuudesta, esteettömyydestä ja sen lisäämisestä näissä avoimissa oppimisympäristöissä ja avoimessa opetuksessa. No tuo saavutettavuus sinällään tulee tuolta lainsäädännöstä, mitä aika usein viitataan tuohon digitaaliseen saavutettavuuteen. Eli käytännössä se digitaalinen saavutettavuus, niin kuin Ilmari tuossa kertoi, niin pitää tekstittää, pitää tarkistaa, että se materiaali, mikä sinne materiaalia käytetään ja toisaalta se ympäristö olisi mahdollisimman saavutettavaa. Ja sitä kautta me saadaan tällä hetkellä, siellä on hyvät suositukset jo tuon materiaalin suhteen, oppimateriaalin saavutettavuuden kriteerien suhteen, että mitä asioita tulisi huomioida sen materiaalin saavutettavuudessa. Samalla lailla mä myöskin aina tarkistan mun powerpointit, että kuinka saavutettavaa, niin onko jotain huomautettavaa tämän PowerPoint-ohjelmiston saavutettavuus ja suositusten suhteen. Ja nämä ovat niitä asioita, joihin saa tukea sieltä korkeakoulutuksesta ja opettajakoulutuksesta toivottavasti nykyään jo paljon. Estettömyys sitten taas tarkoittaa sitä, että kaikilla on yhdenvertainen mahdollisuus osallistua avoimeen oppimisen erällä erilaisissa fyysisissä oppimisympäristöissä, toki myöskin siellä digitaalisessa ympäristössä. Tähän viitataan sitten joka edellyttää sen oppimisen toteuttajan huomioimaan osaltaan tähän ala näihin se esteettömyyteen liittyvien tuotteiden hankinnassa, esteettömyyden vaatimukset. Ja silloin se tarkoittaa myös niitä välineitä, mitä siellä digitaalisessa ympäristössä käytetään ja voidaan käyttää ja toisaalta sitten mitä siellä fyysisessä ympäristössä käytetään. Nyt sitten kun me mietitään sitä, että lähdetään suunnittelemaan tällaista avointa oppimisympäristöä ja avointa oppimista, niin olisi tietysti hienoa, että me voitaisiin jo ennalta suunnitella sitä ympäristöä, niin että se on mahdollisimman saavutettavaa ja esteetöntä. Eli käytännössä digitaalisen ympäristön suunnitteluvaiheessa, silloin kun me sitä kehitetään ja sitä oppimista siellä suunnitellaan, niin me voidaan tämä hyvin miettiä etukäteen. Toki meillä on niitä alustoja jo käytössä, joissa osin tämä on hyvin huomioitu. Me tiedetään, että Moodlessa on tietyt esteettömyys, ympäristön esteettömyys ja saavutettavuuskriteerit olemassa. Mutta miten niitä käytetään sitten, kun lähdetään sitä suunnittelua tekemään? Niin se on ehkä sellainen, voisinko sanoa, se ensimmäinen askel, kun me mietitään sitä avoimeksi, sitä ympäristöä ja sitä oppimista. Mutta jos se ympäristö on jo rakennettu ympäristö, Sitähän meidän pitää tosi tarkkaa miettiä, että miten se rakennettu ympäristö on nyt saavutettavaa ja esteetöntä. Ja voidaanko me jotain sen, sen suhteen tehdä vielä, jos me aiotaan sitä käyttää avoimeen oppimiseen. Ja mitä asioita sitten erityisesti tulisi etukäteen jo suunnitella ja huomioida näiden molempien. Esteettömyyden ja saavutettavuuden huomioimiseksi. Me voidaan sinne labraolosuhteisiin hankkia luiskaa, tukikaiteita, hyviä tekstityksiä, tekstiohjeita. Me voidaan sinne pistekirjoitusta ottaa käyttöön, jos siellä on näkövammaisia. Me mietitään sitä kuulovammaisten käyttöä, ympäristön käyttöä samalla tavalla. Että onko niissä silmukat niissä ympäristöissä, onko siellä pistekirjoitus, onko siellä kyltitykset ja miten ne kyltitykset on tehty. Eli ympäristö, ympäristön suunnitellus voidaan kyllä, ennen kuin me lähdetään siihen, siihen itse saavutettavan oppimisen toteuttamiseen, niin etukäteen miettiä näitä asioita ja todeta ehkä jossakin kohtaa, että tietyt rajat meillä on tälle ympäristölle, jotka nyt pitää selkeästi ilmoittaa silloin, kun me sitä avointa oppimista nyt sitten markkinoidaan. Ja sitten jos meillä on jo se todella se olemassa oleva ympäristö, niin me, meidän pitää tehdä ihan puhtaasti riskiarviointi. Ja mä teen muissa töissä harrastuksena ympäristöriskien arviointia, mutta myöskin ihmisiin kohdistuvien riskien arviointia. Ja tässä kohtaa tässä te, voitaisiin tehdä ihan puhtaasti ihmisiin kohdistuvien riskiarviointi tässä, kun mietitään sitä käyttäjiä, jotka sinne tulee ja joilla saattaa olla monenlaisia esteitä ää, siinä toiminnassaan. Ja Sitä kautta sitten me myöskin pystytään Tiedottamaan siitä ja ilmoittamaan se siinä, että miten avoin se oppimisympäristö on. Eli tilojen ja välineiden turvallinen käyttö ja sitten oppimisen tuki. Eli jos meillä on esimerkiksi, ajatellaan nyt robotiikkalabraa, jota meillä on aika monessa korkeakoulussa käytössä. Robotiikkalabraa liittyy myöskin sähkölaitteet ja niiden robottien turvallinen käyttö. Joten se, että kuka oppia sinne tulee, millaisella osaamisella, minkälaiset asiat siellä pitää huomioida sen laitteiden ja tilojen turvallisessa käytössä, niin niiden etukäteen suunnittelu ja huolehtiminen siinä oppimisen tukena on ihan meidän vastuulla silloin, jos me tätä avointa oppimisympäristöä sitten tullaan avoimen oppimiseen käyttämään. Ja jossain kohtaa sitten voi olla niin, että se ei ole avoin kaikille. Ja tiloissahan pitäisi toki huomioida akustiikka, äänentoisto, äänensiirto, sisäilma, valaistus, materiaalit ja tummuuskontraktit informaatiossa, katkeamaton opastus. Osahan näistä myös pitää huomioida digitaalisissa oppimisympäristöissä. Nyt tota, nostan esille tämän, että mitä se organisaation rooli on täällä ohjauksen ja tuen tuen puolella avoimelle oppimiselle. Ensisijaisesti siis vastuu on sen op, avoimen oppimisympäristöjen saavutettavuudesta ja esteettömyydestä tällä oppimisympäristöä tarjoavalla organisaatiolla. Eli siellä sitten tulee niin kuin yhdessä sen korkeakoulun linjausten kanssa pohtia, että miten ne on mahdollisia ja että se organisaatio kantaa nyt sen oman vastuunsa siinä linjauksien tekemisessä ja ohjauksen annossa ja suunnittelussa ja mahdollisesti oppimisympäristöjen korjauksissa tai täsmennyksissä, että jos sitten päätetään, että vaikka tämmöinen robotiikkalabra on nyt se avoin oppimisympäristö. Tai tuolla sosiaali- ja terveysalalla meillä on tosi paljon simulaatioympäristöjä käytössä. Ja mä oon käyttänyt esimerkkinä, että aivan ihan varmasti täysin sukseen olisi, jos simulaatioympäristöön avattaisi tämmöinen ensiapukoulutus kaikille. No sehän tarkoittaa sitä, että sitä simulaatioympäristöä pitää miettiä, että kuinka paljon sinne opiskelijoita voi tulla, miten tämä simulaatio nuke toimii erilaisten käyttäjien kokeilemana ja onko se turvallista se simulointi ja sen ensiavun opiskelu siellä simulaatioympäristössä. Ja miten samanaikaisesti mahdollisesti meidän omat korkeakouluopiskelijamat ovat mukana tässä simulaatioympäristön käytössä avoimessa oppimisympäristössä. Silloinhan se olisi tämmöistä vertaistukea, toisaalta sitten myöskin meidän omat opiskelijat toimisivat siellä mahdollisesti jo sen asian oppineena, niin mentoreina. Että se ei olisi pelkästään sen opettajan hallintaa, vaan että se olisi myöskin meidän opiskelijoiden yhteisoppimista ja yhdessä tekemistä näiden oppijoiden kanssa, jotka tulevat siellä avoimen oppimisen puolelta. Eli organisaation tehtävä on ensisijaisesti siis huolehtia siitä, että oppia, joka tulee sinne, voi osallistua siihen kaikelle avoimeen opetukseen, jos se on näin suunniteltu. Ja miten se oppija voi osallistua? Jos siellä on rajoituksia esimerkiksi siinä, että pyörätuolin käyttäjä, sähköpyörän työllin käyttäjällä on tietyt rajoitukset osallistumiseen, niin kyllähän siellä sit pitää myöskin määrittää sitä, kun me ilmoitetaan niistä avoimista avoimesta opetuksesta, että mitkä mahdolliset rajoitukset siellä pitää huomioida. Mutta voi olla, että se sähköpyörätuolin käyttäjä avustajansa kanssa pystyy osallistumaan. Nämä ovat niitä asioita, jotka sitten ehkä siinä tuessa ja neuvonnassa vielä erikseen tulee sitten määrittää. Sitten se, että siellä pitää myöskin määrittää, miten ne saavutettavat esteettömät palvelut siellä toteutetaan. Sillä opetusta toteuttavalle opettajalle, toimijalle ja osallistujalle. Eli mistä se osallistuva saa tietoa, lisää tietoa siitä, että, että nyt mulla on tällainen kuulorajoitus tai näkörajoitus tai liikkumisen rajoite, niin onko mulla silti mahdollisuus, jos ei se nyt niin selkeästi ole ilmastu siinä avoimen oppimisen tarjonnassa ja kuvauksessa. Ja eihän se aina ole. Nyt pitää sanoa, että ei, ei meillä aina niitä kuvauksia kirjata henkilö, joka osaa sitä määritystä tehdä, että silloin siellä ehkä sitten pitää olla se mahdollisuus kysyä, lähettää se kysymys chattiin tai sähköpostiin tai soittamalla riippuen siitä neuvontakanavasta. Ja välttämättä se ei ole se avoimen opetuksen toteuttava opettaja, joka se neuvontakanava on, vaan se voi olla se tukihenkilö siellä korkeakoulussa. Ja tätä tukeahan siis tarvitsee nyt se myöskin se avoimen opetuksen toteuttava opettaja. Ja sitten se, miten se esteettömyys taataan, niin sehän on sen oppimisympäristön ylläpitäjän vastuulla. Et sinne ne luiskat, mahdolliset tekstitykset, mahdolliset näkövammaiselle suurut opastustaulut, Tehdään, jos sitten näin sovitaan, että se ympäristö on hyvin monelle käyttäjälle, avoimen oppimisen käyttäjälle sopiva. Tämä on iso asia, tämä avoimen oppimisen kautta saatu osaamisen tunnistaminen ja tunnustaminen. Nyt kun se oppia ei siis saa sieltä sitä, suoritusmerkintää, jos ei se kirjaudu, jos ei se maksa ehkä siitä suoritusmerkinnästä. Nyt näitä osaamismerkkejä kyllä jo vähän eri tavalla voi saada erilaisista digitaalisista ää, avoimen oppimisen malleista ja suorituksista. Mutta silti se opettaja, joka ottaa vastaan sitä osaamisen tunnist, tun, osaamista, ja tunnistaa sitä sit jatkossa korkeakoulutuksessa tai muualla, ne joutuu tosi paljon miettimään sitä, että miten tämä avoimen oppimisen kautta saatu osaaminen nyt voidaan tunnistaa ja tunnustaa. Ja tähän sitten on kyllä nyt velvoitettu tämä korkeakoulu laatimaan omat ohjeensa siihen, että miten tätä tehdään. Toki meillä on nyt jo ahotointikäytäntöjä ja niitä hyvin määritetty. Ja siihen on tulossa nyt sitten opetushallituksen tarkemmat ohjeistot vielä. Siellä on työryhmä työskentelee tämän suhteen vielä. Sitten mä nostan nyt ennen opettajaa tämän oppion. Pidän tätä sen takia tärkeänä, että se avoin oppimisympäristö ja sen saavutettavuus ja esteettömyys on kaikkien oppijoiden etu. et me voida koskaan tietää, koska niitä rajoituksia tulee ja rajoitteita tulee jo korkeakoulussa opiskeleville. Joten sitten, jos sitä esteettömyyttä ja saavutettavuutta on mietitty jo laajemmin korkeakoulutuksessa, niin silloinhan se palvelee kaikkia oppijoita, myöskin siellä korkeakoulutuksessa opiskelijana olevia. Eli siinä puhuttiin tuosta ilmoittautumisesta, niin sen oppijan tulee saada kattavat tiedot ymmärrettävällä tavalla. Ja mä en niin kuin pidä sitä niin kuin realistisena, että, että sinne ei ilmoittauduttaisi, koska se ilmoittautuminen on niin kuin oleellinen asia sille, sille oppimisympäristön käyttäjälle ja siellä, joka sen oppimisympäristön oppimisen mahdollistaa, esimerkiksi opettajalle. Joten silloin kun se ilmoittautuminen tapahtuu, niin hän pystyy tämä oppia, pystyy hyvin miettimään, että onko nämä ehdot ja mahdolliset rajoitukset sellaisia, että ne estää mun ilmoittautumisen ja mun avoimeen oppimiseen tulemisen. Ja ne oppijan esteet voi olla tosi moninaisia. Ja hän on paras hommien esteiden tuntija. Joten hänen tulee siitä tietoa saada, ja sitten toisaalta tukea, jos niissä on kysymysmerkkejä. Siinä ilmoittautumisen aikana ja sitten mahdollisesti jo sen oppimisen toteuttamisen aikana. Ja toki mehän että hyödytään hyvin siitä, jos oppia antaa palautetta siitä oppimisympäristöstä ja opetuksen saavutettavuudesta ja esteettömyydestä, koska sitä kautta me vaan kehitytään paremmaksi tässäkin avoimen oppimisen ympäristön kehittämisessä. Ja viimeisenä tämä opettaja. Opettaja siis voi aloittaa sen oppimisen saavutettavan esteettömän edistämisen siltä omalta tasoltaan ja saaden siihen koulutusta ja tukea sieltä organisaatiot. Niin kuin aloitettiin siitä, että tämä on organisaation vastuulla sen tuen antaminen ja sen ympäristön kehittäminen yhdessä niiden asiantuntijaopettajien kanssa jotka sitten useimmiten valitsee sitten sen avoimen oppimisympäristön myös. Koska heillä on ehkä se paras näkökulma siihen, että mikä ympäristö, mikä voisi toimia tämmöisen avoimen oppimisen alustana. Ja verkostot on rikkaus, joten yksin tekeminen ei ehkä ole se paras ratkaisu. Mulla on kirja, jossa muistikirja, jossa lukee, että yksin sä oot aika huono tekijä, mutta yhdessä olet parempi. Joten vertaiset ja yhteistyöverkostot ovat ehkä näissä kohtia, kun aloitetaan uutta toimintaa, niin paras mahdollinen toimintatapa. Se, että me tarvitaan hyvää etukäteissuunnittelua ja perehtymistä mahdollisiin riskiin ja niiden ennakointia tekemään. Ja Tämä on se, että sitten kun me saadaan oppi, avoimen oppimiseen ilmoittautuneiden oppijoiden etukäteistietoja, me voidaan myöskin miettiä, että pystytäänkö me tämä siinä suunnittelussa nyt mahdollisimman hyvin huomioimaan. Eli siellä on liikkumisen esteitä, siellä on toiminnan esteitä. Ja onhan se ihan tosiasia nyt, että meillä on erilaisia oppijoita myöskin korkeakouluopiskelijoissa. Joten mitä paremmin me tunnetaan ne oppijat, niin sitä paremmin me pystytään sitä avointa oppimisympäristöä ja oppimista suunnittelemaan. Ja voidaan myöskin ennakoida, jotta ne ei siinä tilanteessa tule yllätyksenä, että meillä onkin siellä avoimessa oppimisympäristössä nyt sähköpyörän tuolin käyttäjä. Tai näkövammainen, tai kuulovammainen, tai hitaasti oppiva, jolla on sitten ilmaisemisen ongelmia mahdollisesti siinä omassa puheessa, puheen tuottamisessa. No, nämä kaikki toisaalta niin kuin mahdollistaa sitä, että me olemme niin kuin valmiimpia siihen avoimen oppimisympäristön käyttöön ja toisaalta sen oppimisen tukemiseen. Tämä oli nyt tämä esitys. Mä lopetan tuon jakamisen.